pimeä edelleen idea siinä. Just sen takia mä tiedän, että sitä ei tapahdu. Ja sit tulee siinä. Ja siis jos olet vielä kerran toistunut, niin mä olisin mennyt muualle. Joo. Kamppailu. Niin sit sä uskoisit pelaamisen jälkeen, niin se on se kriitti. Ja tietysti muitakin, sä vielä. Mä innostuin ylipäin sitten väittiin. Mutta strategisesti niin sun, sä näet sen niin kuin, okei, mä ymmärrän, että sä näet sen, että sulla on huono, koska sulla on juttu. Joo, mutta mä pelasin mun mielestä liian hitaasti sen, että se ei sitten. Joo, no niin, minkälaisia kun olet varmaan kattonut jotain? No olin kattonut pelejä sitten niin kuin. Siellä Eurocupissa. Eläkö se ihan eteen? Mä kuvaan niin. Koiraa myös. Mä siirrän sen. Joo, en muista missä oli se tapsu. Nyt ei ole mikä systeemi hän pitäisi pelata, mutta esimerkiksi sit siinä, ettei ne ole vielä tiedä mitään GPS-sä. Joo. Mulla on tästä vanhoja pelejä, niin ja Heikki Lehtistä on tosi muunnoin tätä. Mut sitten kun vastustajat oli yleensä sitten mennyt huoneen ja mulla oli vähän ne läinä mennä. Joo, no tää C6 on. Tähän on visi epätarkkanut. Niin, otas nyt, miten se, niin kun se pelasi nyt samalla tavalla se. Joo, munhan on pakko. Sä teet ehkä ole kannassa. En mä voi pelata näin koskaan. Ei, mutta tää on hyvin paljon pelattu muilla. Oh vai. On mitä tää Kasparun karpo vähän on muuttunut. F3 tietysti. No, siis tästä on helvetisti teoria. Oh vai. Valkoisella on vähän etua. No en taas. Sä et tiedä mitään tästä. No en mä tiedä. Okei. Kyllä sinne voi linnoittaa jo. Mutta Kotroneksella on semmoinen kirja, mitä mä oon kattelun, mutta ainoastaan mä tiedän se, että se suosittaa C6. Ja sitten se on niin joustava dynaaminen, että se sopii. Jos sä teet linnan, niin sitten en mä ois tähän ehkä mene. Okei, en mä voinut tietää, että sä ei pidä siitä. Sitten mä oisin pelannetaan muuta varmaan. Okei. No mutta tää on nyt ihan eri story. Kyllä tämän mä olin niin miettinyt. Että se joo, selkeästi olitkin joo. Ja mulla on ollut, olisiko tismalleen sama asema siellä Euroopassa. Toissa vuonna siis, ei viime vuonna. Mutta joka tapauksessa tyypillisiä kuvioita. Mä jopa muistin about, että siis sen pelin, johon mä jopa valmistelin silloin. Että siinä, että tässä pelataan sitten niinku C5 usein, joku Nakamura on pelannut. Tai sitten vaihtoehtojakin on, että pistetään vaikka ratsukulla. Valmistelin, niin mä jotenkin vähän tykästyin tähän. Että tää on niinku vähän selväpiirteisempää tää peli kuitenkin mun mielestä. Joo, no teoreettisesti molemmat on. Musta oli ihan uusi homma, joo, ei näissä mitään vikaa. Ja nyt kun mä pystyn pelaamaan sen F-liisin, se kuuluu pelata mun käsittääkseni. Se on niinku loogista. No mä taas, joo, mä pystyn pelaamaan F-liisin, kun mä oon pelannut D-liisin. Sitten mä niinku ajattelin, että mulla on niinku mahiksi. Niin kun nyt kun nää on pelattu, mä pystyn sopivassa tilanteessa ehkä vaihtaa C6. Joo, no mä koin aina, että jos se vaihtaa, se antaa mun joustava ja dynaamisen asia. Sitten tässä temaattisesti G-llä lyö. Kai se pitää niin. Joo. Lähetti G5. En mä kyllä aina. Nyt sä pelasit hurjan nopeasti kaiken, niin mä hämmennyin, että mitä ihmeen valmistelua tää oikeesti. No kyllä mä olin, mun mielestä mun oli tää asia, mutta en mä nyt vaan. Joo, no siis tässä on kysymys, tietenkin tää on se, tämä on ehkä se automaatti nyt. Kysytään vaan, että mitä sä teet ja sen mä tein. Ja nyt, siis jos mä lyön tänne, niin silloin, eikö niin ratsu A, niin ratsu A, niin joo. Siitä mä en tykännyt. Mut sitten toinen mitä mä laskin oli E4 tietysti, koska nyt jos sä siirrät tota, niin sä häviät suoraan. Niin. Niin sen takia sun pitää muista nyt pelata tää. Ja sitten mua ainakin kiusas kovasti, että mitä nyt tapahtuu, jos mä pelaan tähän. Joo, ehkä se ettei tuu B5. Joo. Just se B5 mitään näytti hyvältä mulle. Mikä tääkin on sitten? Joku tällainen. Nyt on vähän niin, on sivussa. Huonosti. Niin. Jos sä pelaat nyt jonkun ratsun tyyliin DK. Se on ehkä joku tällainen asema mulla oli päässä enimmäkseksi. Ja sitten B5. Ota tästä nyt sitten selvää. Tämmöisen mä kelaan. Jos sä lyöt, mä lyöt alas. Sitten tyyliin joku tällainen asema. En osannut arvioida. Tyypillinen esimerkki. Sitten mä ajattelin, että pistetään lukkoon C5 vai ja pelataan sitä asemaa. Koska se näytti ihan terveeltä. Mun mielestä se näytti, ei näyttänyt terveeltä ollenkaan. Joo, no sä et pelannut näitä asemia. Siis kuningasintelaiset pelaajat rakastetaan tämmöstä asemaa oikeesti. Joo, koska sä oot lyönyt tänne ja kyllä, siis se oikeesti se on. Mä vaan ajattelin, että niinku nyt pitää alkaa täällä tekemään. Mä oon pelannut näitä 30 vuotta näitä asemaa. Joo, tää kuuluu hyvin. Mä kerron vaan, mitä niinku Nuuri ajattelee tässä. Että, enkä mä niinku nähnyt niinku. Mut tää just mun ajankäyttö, koska mulla oli niinku käytännössä. Niin tässä on niin vaikea ymmärtää, että mitä pitää tehdä oikeesti, mihin nappulat kuuluu. Toi on hyvä.
Mä tykkään sitä. Mun mielestä se on hyvä. Ja tota... ja nyt Ratsu 6 vai H6 oli mun niinku... Joo, vaihtoehto. Tämä ei varmaan, mä luulen, että mä palasin tähän ehkä niinku... Ratsu B5 vaan. Ratsu B5 on mahdollista. Tää on ihan perseestä. Sit jopa näin. Täällä on kaikkea tämmöstä. Joo. Joo, ei mua kiinnostunut yhtään. Ratsu B5 mulla häiritsi paljon. Joo. No se, niinku, se on mä näin. Mä lopetin laskutmiset tähän heti vaan. Että siis täällä on kaikkea mahdollista. On, on joo. Kun ei mua aikaisemminkaan kiinnostunut. Silloin se joutui tänne, mutta se joutui taas jotain vaikka. H6 tai Ratsu F6. Mä pidin H6 vähän no se on vaikee. Tiedätkö, siis just sen takia mä ajan sen pois. Ja sitten esimerkiksi tyyppityyden se saa ton ruumiin. Mm. Se on aivan mahdottomia juttuja. Niin voin mä pelata näin. Niin, ehkä niin, ja sitten mä pelaan varmaan taas tämän. Juu, ja sitten mua kiusas se, että jos mä nyt pelaan tän, niin sitten F3. Joo, tästä mä en tykännyt. Nyt se oikeasti tuntuu se, että... Joo, joo, nyt se alkaa tää usattaa. Se oli se syy, että mä pelasin H6. Mä ajan sitä lähettiä vähän pois. Ja sitten tuun takaisin. Ja sitten tää asema... Itse asiassa mä oon ihan tyytyväinen. Erittäin tyytyväinen tähän konseptiin, minkä mä tein, koska... Eikä mulla ei tarvitse kuitenkin johdonmukaisen, eikä mulla mitään muuta järkevää. No sitä mä ajattelin joo. No se oli ehkä ihan ovella konsepti joo. Nyt sä saat pidettyä tämän niin toista. Mä en tykkää sanoa sitä ovella. Mä pitäisin syvällistä kieltä. Joo. Okay. Joo. Mä otin huomioon esimerkiksi, että... Tai mä en halua pelata E4. Et sä halukkaan. Mä haluan pitää ne näin. Ja mä käytin nyt 2 tempoa siinä. No se oli sinne, mutta... mun silmä outo ratkaisu, mutta on siinä omaa viehätystään. Mites ihan niin kuin no se on se standardi. Kyllä, se on standardi. Silloin tota... Nythän mä uhkaan lyödä. No mä pelaan varmaan... Todennäköisesti mä voin vetää välissä ehkä tämän, mutta... Mm-hmm. Mä en ole ihan varma siitä, onko se jotain väliä edes. No tai E4. Tähän ehkä G3. Mä ajattelin, että peli menisi jotakuinkin tähän tyyliin, että jossakin välissä tulee G3 ja... Sit sä yrität ehkä ratsu D1, ratsu E3. Vasta hidasta mä vaan mietin, että mitä jos mä vaan surman. Mä en usko, että sä ihan vaan punkkuhoikus G4 pystyt tekemään. Mullakin on täällä siis kiusaa, että sulla... Miten palaan sen G4 heti? Se vaatii liian paljon asemalta jotenkin. Semmoinen fiilis, mutta en saa. Eli kyllä mä niin, tämmösen... Niin, daami tois, niin mä pystyn lyömään ratsalle E4. Niin, esimerkiksi mä voin vaan... Joo, jos lyöt... Ei, mulla aina tää, että nää tulee tänne niinku puolustamaan. Tää ei ole mun mielestä mikään hirveä ongelma, että kyllä nyt sieltä tulee nämä. Se ei niinku oleellista tässä. Okei, no joka tapauksessa niin... Mitä sä teit, oli hyvin mielenkiintoista. No oli se. Nyt. Tuntui hitaalta tietysti näin dynaamikkona, mutta toisaalta sä saat niitä ruutuja siinä. No. Koska kyllä mä nyt ymmärsin, että sä tulet tonne. No sen takia mä ajattelin, että tää nyt ilman muuta on fiksua pistää toho ja tonne. Edelleen tykkää. Mm. Joo, ja A3. On se nyt paremmin C7, kun katsoo jotain noita. Joo. Mun mielestä A3 nyt, niin kuin miten peli on mennyt, niin se... Kyllä se A3 kuulee. Joo. No sitten tää ei ole mitään täällä, joten totta kai tämä. Tämä menee ihan jouhevasti ja loogisesti. Torni E8 sen takia, että F3 pystyy pelaamaan E3, en ole ihan varma. Mutta tuntui kököltä. Mun mielestä tämä on vähän kököltä, että mä pelasin joo, sieltä alkaa uuttaa. Toi on se paikka, toi on se paikka. Ja nyt? Tai F7, mutta uutasti tällä kuitenkin. Nyt mun silmään tänne mustaa ottamassa aloitetta, mutta se on vaan... En mä ole varma mistään. Ei ollut mitenkään esittää, että mä nyt tiesin mitä tässä oikeasta tapahtuu. Mitä mä nyt oon pelannut kunkkuin tilasta, niin tää on aika onnistunut siinä. Kyllä mä ratsu F4 vaan kunkkuin, että mä pelasin kunkku H1 ensimmäiseksi. Niin se taisi tehdä. Ja sitten mä otin tän täältä vielä. Eikö sä pelasit daamisen 1? Niin daamisen 1, niin tästäkään mä en ollut ihan varma. Että... Niin. Että kyllähän tuo ratsu G5, niin tonne haluaa, mutta sitten toisaalta... Niin, mikä suunnitelma nyt on? Sulla. Onko se just joku kunkku H1, joku surmonta siellä? Joo. Katsotaan sitä peliä. Totta niin, kai sä voisit tehdä vaikka kunkku H1. No mä pelasin tän ja pelin tyyliin. Ja ratsu G5 oli aktiivisemman näköinen kyllä, kuin daami F6 vaikka. Niin. Joo, ja daami F6 on ehkä huono, koska sitten tämä. Niin, nimenomaan. Niin. Tai sitten mä kiusasin myöskin tämä hiukkasen. Ehkä. Mutta ei, kun tämä tuntui heti paremmalta, että ratsu aktivoidaan ja daami voi mennä myöhemmin johonkin hyvään paikkaan. Nyt mulla on niin pontevasti, mä rakastin näitä ratsuja, ne on niin ihanasti täällä. No, mä kyllä niin naureskelin tälle niin ratsulle, että kuut laakkeet, mä vähän naureskelin tällekin. Sä et tää olla naureskelin, kun tekee jotain ilkeitä sulle. No, se voi tehdä joo, ettei pitäisi. Kyllä tää nyt edelleenkin tuntuu terveeltä ja hyvältä. Mm. Toi on kamppailullinen idea, sä haluat pelata siis... Torni G1 tosiaan ja F4 tai G1. Kyllä, eikä siis haittaa, niin, että jos mulla jossain vaiheessa tulee F3, niin onko tämä kukku siinä. Mutta ainoa, mitä se haittaa, sitten nämä H4-ideat ei ole niin kivoja. No H4 on varmaan vähän vaan heikentävää. Joo, en mä sitä niin kuin... Tämän jälkeen ainakaan ole pelaamassa. Okei,
No ratsu se 7. Pitää vähän parannella tota, vähän sieltä sun täältä. Niin. Sen lisäältä voi tehdä. Sitten sä pelasit ratsut 4 muistaakseni. Oliko näin? Mä itse asiassa pelasin ratsu G5 jälkeen heti ratsu F4. Joo. Sitten tuli ratsu C7. Koska se ei tee sillä mitään. Joo. Ja mulla ei ole vielä mitään. Ei. Täällä. Ja sit mä pelasin sen kukkuun. Joo. Mä koen, että sä et tiedä mitä sä teet, mutta kyllä sä täsmällä. Kyllähän sulla on siinä idea. Kyllä. Ole mulla. Sekamelska luvassa. Ja nyt pistetään niinku mihin sormet vaan, niinku, tavallaan niinku, sormien kutsu, mihinkä ne niinku sormien mielestä kuuluu, niin mun mielestä toi kuuluu tohon. Okay. Mä yritän kehittää täällä jotain, ehkä A6, B50, lähinnä siis tällä voimme pelaa. Mm. Mäkin pelaan, siihen se kuuluu. Mehän on yhteinen. Tää on rankkaa. Kyllä mä niinku ajattelin harmonian nimessä, että en mä nyt voi olla huono mieleen, että mulla on tällainen ratsu ja nää kattoo tonne päin. Tuolla takana kuitenkin vähän heikkoa, että sun kuningas on hiukkasen potentiaalisesti heikompi. Joo. Kuitenkin. Evaluoin, että valken on parempi. Joo, no tässä paikalla esimerkkinä, niin miten mä voisin pelata tätä kukku H7. Siihen mä ehkä mietin täältä. Joo, ja sitten mä niinku voin tehdä jotain hyvin väkivaltaista piakkoja tuolla. Torni G8, ratsu F3. Ehkä ei sentäs, mutta se on yhtään niinku. Mä tarvin, se on vähän höksö ehkä kuitenkin. Kyllä se lähetti D7, minkä mä tein, niin eiköhän mä tarvis. Ei, mutta mä en tehnyt sitä vielä. Et sä pelas Dame F6. Dame F6, onkohan se. Niin, onko se paras paikka? Katsotaanko hetki tätä kukkua 7, koska se on... Tätä, tää on tässä jo. Torni G1 tuli ja sit se pelas Dame F6. No okei, se oli toinen, mitä mä pohdin. Mä nyt ajattelin, niin kuin eka instinkti oli pelata tää, koska... No. Ajatus F3 kenties? F3 tai G4 niin kuin vähän isommalla voimalla, kun noi kattoo tossa. Sitten mielellään tietysti tämän tornikin johonkin, että se nyt on paskana ollut tähän asti. Joo, koko ajan mä haluttu daamini kyllä tohon. No, toisaalta torni tänne. Tää on varmaan haihattelu, että mä yritän torni G8 ja jotain pimeitä. Ei siinä mitään sellaisia. Ei siinä mitään jälkeä. Terveempää on kehittää, tiedätkö, nappuloita niin kuin ennen muuta tehty. Niin se on G8. Siinä se nyt mun mielestä säteilee parhaiten. Joo. Vähän tonnekin, tiedätkö, Dami on C1. Joo, sitten mä ajattelin, että mä... Torni B1 oli... Mun mielestä mulla ei ole mikään hengihätä lähteä repimään. No, jos sä pelaat G4, niin sä kuolet itse siellä. Niin, mä vähän ajattelin. Jos sä pelaat F3, niin sekin heikentää. Torni... Joo. Tietysti voi nyt kysyä, että...